Verkkofyssari Nea tässä moikka. Miten SI-alueen vaivat voi vaikuttaa lonkan seutuun? Aloitetaan ensin siitä, että määritellään mikä on SI-nivel. Sehän on termi, mitä näet ja kuulet milloin iltapäivälehdissä, naisten lehdissä, ehkä jossain Facebookin videoillakin. Ja SI-nivelhän tulee siis englanninkielisistä sanoista sacroiliac joint ja siitä on otettu se sana SI. Kyse on ristisuoliluu-nivelestä. Eli meillä on ristiluu ja suoliluu ja niiden välinen nivel on se sacroiliac joint eli SI-nivel. Ja hei, sillä SI-nivelellä on ihan tärkeä tehtäväkin. Yksi sen tehtävistä on muun muassa tasata meidän paino molemmille raajoille ja myöskin keventää lantioon kohdistuvaa kuormaa. SI-nivelen alueen oireilu ja kipu eroaa jonkin verran alaselkäkivusta sekä alaraajaan muutenkin tapahtuvista säteilyoireista. Kipu on tyypillisemmin SI-nivelen alueella, pakaran yläosassa, voi olla vähän alaselkääkin ja ennen kaikkea se on ehkä vähän epätyypillisesti ja epäspesifisti heijastelee vähän eri paikkoihin. Eli voi olla, että säteilee ihan myös alaraajaa pitkinkin. Toki myös yökivut on tyypillisiä SI-vaivalle, etenkin jos nukut sen kyseisen kipeän puolen päällä. No miten sitä SI-aluetta, SI-seudun vaivaa, kipua, hallintaa ynnä muuta voidaan sitten kuntouttaa? No tyypillisesti harjoitteet on hyvin samankaltaisia kuin esimerkiksi lonkan alueen tai lantioalueen harjoitteita, koska SI itsessään muodostaa siis kahden suoliluun ja ristiluun välissä pyöreän rakenteen, eli meidän lantion. Ja näin ollen meidän pitää harjoitella monipuolisesti vatsalpuolelta, takaosasta, vähän sivujakin sekä lantion pohjan puolelta, jotta me saadaan siitä niin sanotusti tynnyrin pohjasta ja tynnyristä tiivis. Eli pitää harjoitella keskivartalon seutua, lantiohallintaa, vähän pakaraakin, lantion pohjaa. Eli tähän ei ole olemassa semmoista yksittäistä, että teet tämä harjoite, niin vaiva helpottaa tai häviää, vaan SI-vaivaa ja lantion hallinnan kehittäminen vaatii monipuolisesti erilaisia hallinnan ja voimaharjoitteita. Ja jotta sä pääset vauhtiin, koska jostainhan tämäkin osa nyt sitten pitää aloittaa, niin näytetään sulle seuraavaksi yksi harjoite, mitä sä voit lähteä kokeilemaan. Ja tämän harjoitteen tavoite on nimenomaan lähteä kehittämään nyt keskivartalon hallintaa ja pakaran aktivaatiota. Ja tosiaan, lähdetään sen harjoituksen pariin. Harjoitus on kaikessa yksinkertaisuudessaan lantion nosto. Mutta otetaan tähän samalla, koska useimmat teistä tietää kyllä liikkeen itsessään, mutta otetaan muutama knoppi vähän, että mitä tässä on oikeasti hyvä tiedosta ja kiinnittää oikeasti huomioon, kun tätä harjoitusta tekee. Mutta näytetään mallin kanssa nyt yksi ensin ihan vaan peruslantion nosto. Ja sehän näytti tältä. Eli nostetaan ylös, lonkat suoraksi, jarrutetaan alas. Näin yksinkertaisuudessaan. No ensimmäinen, mihin on hyvä kiinnittää huomiota ensinnäkin on siis jalkojen asento. Eli jalat mielellään, niin kuin mallillakin on, niin lantion leveydellä. Tai sitten, jos toki tuntee, että on parempi pitää vaikka vähän kapeammalla tai vielä vähän vaikka leveämmällä, sekin on ok. Tärkeintä on se, että kun sä asetat ne jalat, niin ne ei tästä heilu. Eli kun sitä lantionnostoa lähdetään tekemään, niin jalat ei lähde siksakkaan mihinkään suuntaan matkan aikana, vaan ne on tukipylväät tiukasti ja napakasti. Tyypillisimmin, jos ne johonkin suuntaan lähtee, niin on se, että ne karkaa taas sinne sisäänpäin. Yes. Eli sinne huomio. No miten sä voit tähän, miten sä voit tästä tehdä paremman tai keskittyä sinne jalkoihin enemmän, on esimerkiksi se, että paina kantaa lattia kohden napakasti, niin se vähän rauhoittaa ja tukevoittaa sitä hallintaa alaraajoista. Juuri näin. No tullaan polvista yksi ylöspäin, lantio. Joskus näkee lantionnostoa tehtävän niin, että sitä nostoa ei tehdä loppuun asti. Tarkoittaa siis sitä, että me jäädään tänne vähän niin kuin lonkat koukkuun ja itse asiassa tapahtuu ehkä se kaikista ikävin juttu, koska tämähän on nimenomaan keskivartalo- ja pakaraa vahvistava harjoitus. Pakaralihas ei pääse edes aktivoitumaan tässä, kun lonkat on koukussa. Ja toisekseen
kun sulla on se ajatus siellä kantapäillä, niin sä voit tästä lähties vielä miettiä, että sä pakaraan puristuksella nostat sen lantion ylös. Näin ollen väkisinkin sä tuut oikasseeksi koko lantion, koska jos sä mietit sen pakaran puristumista, niin sä et oikeastaan voi jättääkään lonkkia koukkuun. No sit kolmas semmoinen tyypillinen, mitä näkee, niin on toi selän kaari. Eli lähdetään puskea sitä lantionnostoa yli niin, että selkä lähtee täältä kaartaa oikein voimakkaasti yli. Ja sinänsähän me tiedetään, että kyllähän se selkä taipuu, ei siinä ole sinänsä mitään väärää, mutta tässä on semmoinen ongelma, että tämä saattaa aiheuttaa alaselkäkipuja, kun me pusketaan sieltä selän kautta sitä liikettä yli. Eli kun sä lähdet sieltä pakaralta tekee puristusta, niin huomioi myös, että pidä keskivartalo tiiviinä, tänne pieni jännitys ja nostat koko tämän pätkän yhtenä pötkönä ylös. Silloin sieltä pysyy se hallinta ja sä saat vahvistettua keskivartaloa ja pakaran seutua. Näin. Tässä on tämmöinen hyvä peruspalikkapohja. Nyt sitten, jos koet, että tämä peruspuolisko on jo vähän ehkä hallinnassa, niin sittenhän sä voit käyttää kuminauhaa. Eli laitetaan kuminauha sinne reisien ympärille, ja nyt nimenomaan reisien ympärille, eli tule polvinivelen yläpuolelle, niin kuin malli tuolla laittaa. No tässä on jo yksi haaste heti, kun sä asetat ne jalat, niin huomaatte, että mallillakin kuminauha jo on kireä. Eli tässä sä joudut myös nyt käyttää pakaralihasta myös siihen, että ne polvet pysyy auki. Ja tämä vaatii toki myös muutakin hallintaa. Ja tästä voidaan tehdä se lantionnosto. Tiukasti pitämällä ne polvet auki, puristamalla pakarasta, tiivis keskivartalo, niin saadaan pikkasen lisää tehoa siihen itse harjoitteeseen. Hei, mahtavaa, että katsoit tänne asti. Ota tämä lantionnosto joko kuminauhan kanssa tai ilman kokeiluun. Ja jos tarvit lisätietoa valmennuksesta tai vaikka lonkaseudun vaivoista, kurkkaa linkistä lisää.